Tullaan tutuiksi. Kulttuurin välinen vuorovaikutus. Koska nykyään matkustaminen ja viestintä ovat helpottuneet, myös kulttuurien välinen vuorovaikutus on lisääntynyt. Kulttuurien välisen vuorovaikutuksen kautta ihmiset ympäri maailmaa ovat yhä enemmän tekemisissä keskenään. Maailma on täynnä erilaisia ihmisiä ja kulttuureita. Tämä on mahtava rikkaus. Parhaiten erilaisiin kulttuureihin ja ihmisiin tutustuu viettämällä aikaa erilaisten ihmisten kanssa. Kulttuureihin tutustuminen on tärkeää ja se alkaa perustiedoilla eri kulttuureista ja niiden tavoista. On tärkeää tutustua uusiin kulttuureihin avoimen uteliaasti ja kohteliaasti, jotta voimme ymmärtää toisiamme paremmin. Suomessa asuu monia eri maiden kansalaisia. Suomessa puhutaan useita eri kieliä. Suomessa ja maailmalla on useita erilaisia uskontoja. Jokaiseen kulttuuriin voi liittyä omia tapoja ja perinteitä. Tavat ja perinteet voivat näkyä esimerkiksi ruokailussa tai ruokavaliossa. Niihin voi liittyä erilaisia tapoja eri kulttuureissa. Esimerkiksi osassa perheitä voidaan syödä ainoastaan kasvisruokaa, kun taas toiset eivät syö tiettyjä elintarvikkeita. On tärkeää kunnioittaa ja ymmärtää erilaisia ruokailutottumuksia. On kohteliasta käyttäytyä kunnioittavasti muita kulttuureita kohtaan. Myös oman kulttuurin tunteminen auttaa ymmärtämään ja kunnioittamaan ihmisiä ja heidän tapojaan paremmin. Toisten huomioon ottaminen tarkoittaa erilaisuuden hyväksymistä. Se on luontevaa, kunnioittavaa ja kohteliasta käyttäytymistä eri kulttuureita kunnioittaen. Kun vierailemme ystäviemme kodeissa tai kun kutsumme heidät kotiimme, on kohteliasta ja hyvä ottaa huomioon perheiden erilaiset tavat ja tottumukset. Perinteet, tavat ja tottumukset voivat näkyä arkipäivän tilanteissa tai juhlissa. Erilaisista tavoista on mukavaa, tärkeää ja mielenkiintoista oppia. Kulttuurien välinen vuorovaikutus ja erilaiset kulttuurit rikastuttavat yhteistä maailmaamme. Voimme oppia paljon toisiltamme. Voit vielä lopuksi pohtia, miten tulisi toimia, kun aiot järjestää kotona tapaamisen kavereittesi kanssa. Mitä voisit ottaa huomioon, kun vierailet kavereittesi kodeissa? Ja mitä yhteistä erilaisissa kulttuureissa voisi olla? Mitkä asiat yhdistävät meitä?